Morjes, terve, terve. Tuloa seuraamaan Korelin uutta Adventure Quest Worlds-videota, eli AQ-maailman videoita. Joo, videon aiheena siis on Mecha Joester Classi, johon en ole tutustunut sen paremmin. Siinä on niin paljon tekstiä näissä skilleissä, ja välttämättä ei tiedä, että ei välttämättä edes tiedä toimiksi nää. Näissä tosiaan nyt lukee joku tällainen book warning, this ability is being reworked. Book warning, this ability is being reworked. Book warning, book warning, book warning. Kaikissa on book warning tällä hetkellä. Saattaa liittyä book warning. Nää siis ei välttämättä toimi. Tai todennäköisesti nää ei toimi tällä hetkellä. Mutta ei siitä sen enempää. Nää skillit on todennäköisesti huonompia tällä hetkellä. En oo ihan varma. Mä en tiedä toimiks nää ollenkaan. En oo ottanut sitä selvää. Mutta siis, jos nää ei toimi, niin, ei se mitään, ei se haittaa, se ei haittaa sinänsä. Te tiedätte, mitä nämä skillit kuitenkin tekee loppujen lopuksi sitten. Mä en itse nyt näitä suomenna mitenkään, koska se on niin paljon tekstiä. Ja mä en itse täysin tiedä, mitä nämä tekee. Mutta sen mä tiedän, että täältä on healthia ja täällä on siis se isku. Ensimmäinen first strike on aina voimakkain. Ja sitten toi passive rank 10 on se, että sä saat 6 sekunniksi yhtä voimakkaat iskut tähän ja tähän, kuin mitä se sun ensimmäinen isku on. Niin. Ja osiaankin, jos mä voitan tällä ton kapteenin, tällä klassilla, mikä tää nytten on, vaikka tässä ehkä joku bugi on tällä hetkellä nytten, niin jos mä voitan sen näillä, niin todennäköisesti mä voittaisin sen myös sitten tällä bugittomalla klassilla. Mutta nyt tässä vähän aikaa sitten juuri ennen tätä videon kuvaamisen aloittamista, niin tein tämän questin Vanish Headissä. Joudun yksin sooloamaan tuon Desterrat Moja, mikä olikaan. Nimeltään se joudun, se lukee tässä kuitenkin. Desterrat Moja. Joudun sooloamaan yksin, koska tämä yksi afki siellä tuli sinne afkaamaan, vaikka olin häntä ennen siellä, ei edes tullut auttamaan. Sanoin hänelle, että vaihdan huonetta, menin toisen huoneeseen, vaihdon Glassin Dark Blood Storm Kingiin ja soolosin sen sitten. Meinasin tietysti kuolla siinä, mutta nyt kävi tämmönen hyvä tuuri, etten kuollut. No niin. Ja sitten nyt suoritin tämän ja katsotaan mitä tulee. Todennäköisesti yksi. No, mä oon aika hyvä kyllä arvaamaan. Mulla on tullut tässä viime päivinä 2 ja 3, enimmäkseen 3. Ja älkää ajatella kuin 2-mielisesti. Ja tosiaankin 3. Niin. Joo. Ja nyt käyn Doomissa myös. Katson tuleeko sitä mitään. Teen aina näin, koska en halua nähdä, tuleeko sitä joku esine vai ei. Nyt ei tullut taaskaan. Sen jälkeen kun tämän Sunlord Armorin olen saanut, tai Armor Setin olen saanut, niin en ole saanut sieltä oikeastaan yhtään mitään. Tai mennään sittenkin Battleoon, niin tässä videossa avaan myös arkkuni. 2 ilmaista avainta haen. Ja siinä tarvitsen petin tämän. Ja jos kuulunut tämän, niin oikeastaan sen voi laittaa yhtä hyvin sinne kanssa. Tarvitsen siis avaimen. Tai nämä treasure chestit oikeastaan, niin tarvitsen vähän tilaa nyt tänne. Drutken assistantin voi laittaa tonne. Holiday Paragon petin tonne, koska me sitten tarvitsisi lähiaikoina ennen Daken synttäreitä. Ja sitten otan treasure chestit täältä pankista, niin tuossa 100 kappaletta. Säästynyt hyvin. Sitten otan nämä avaimet. Give me fetch keys, free keys, noin. Toivottavasti ei tule bugia niin kuin viimeksi. Ei tullut, tai siis tarkoitan sitä esineen hankkimisbugia, kun suoritin questit. Niin tuli ne bugit ja sitten joudun uudestaan tulemaan peliin, että näin mitä esineitä olin saanut. Ja sitten avataan arkku. Open treasure chest. Toivottavasti tämä nyt ei vaikuta tämä ajassa taaksepäin meneminen tässä pelissä, niin mitenkään tähän. Siihen, että onko nämä esineet mulla sen jälkeen enää sitten, kun se menee takaisin siihen tämän hetken
tilanteeseen. Tosin mä en tiedä, onko toi tapahtunut jo, toi mikä tuolla design notesissa luki. Mutta ei sit sen enempää, en mä siitä halua puhuakaan, mä mietin sitä nytten. Katsotaan, mitä täältä tulee tätä laatikosta. Tai tehtävästä oikeastaan. Katsotaan, mikä ensimmäinen sinne on. Night Wyvern Cape. Katson sen, no täytyy katsoa se heti, koska ei ole tilaa muuta. Ja se on... No, ei mikään ruma, mutta mikä niin hienokaan. Sitten laitan sen pankkiin ja... Sitten toinen. Katsotaan, mitä tulee. Brutal Annihilate. Brutal Annihilator. Ja cash pointsi meni. Brutal Annihilatori. Tässä tässä nyt näin kävi. Muistaakseni mulla on tää esine jo, mutta ei mulla sit varmaan oo. Jaa, ei mulla tää varmaan sitten oo. On se kyllä ihan hieno. Tulee mieleen joku Taken armori. No. Laitan se. Kyllä mulla joku brutaal on. Joku brutaal esine mulla on pankissa. Ja varmasti. Se muuten oli toi... Joo, se oli muuten varmaan se... Joo, se oli kypärä. Se oli kypärä. Niin. Mä sain sen melkein alussa ensimmäistä, niin kuin, ensimmäistä kertaa, kun mä näitä pyörittelin tai suoritin questin, niin mä sain sen kypärän. Mutta kuitenkin tätä pettiä nyt en tarvitse enää. Mennään tähän klassiin. Ja tosiaankin. Sitten mennään tänne Pirates. Suosittelen tälle klassille full lucky tai sitten Luckin ja Fighterin sekoitusta, koska täällä on fyysiset iskut ja tästä syystä suosittelen siis joko full luckia, monella full luckia sen takia, koska monet tykkäävät isosta damakesta, joten kannattaa ottaa sitten full lucky. Ja tosiaankin käsittelen näitä iskuja vähän kohta, mutta sitä ennen passiiviset, eli nostaa dodgen chancea 10% tai siis joo, kyllä, ja sitten kestävyyttä 15%. Ei, endurance, odota hetkinen. No siis tämä vaikuttaa noihin HP:hen ja sitten tohon. Tässä tilanteessa ei välttämättä vaikuta HP:hen ollenkaan, vaan se vaikuttaa sitten tohon. Tai no, saattaa se vaikuttaa, en mä tiedä. En mä tiedä, miten tämä vaikuttaa tässä, koska tämä vaikuttaa HP:hen tai endurance kuitenkin. Niin kuin tässä lukeekin, while very useful for all classes, some abilities work best with very high or very low total HP. Directly contributes to your total hit points. Ja sitten ensimmäinen isku tosiaankin on moderate attack, tämmöinen puncture, joka vaikuttaa sitten tähän. Tämä tekee käsittääkseni dotin, jos tämä on tehty viholliseen. Ja jommassa kummassa oli stun-mahdollisuus, mutta käsittääkseni stun ei toimi tällä hetkellä, mutta ja sitten tässä klassissa on semmonen ability, en muista mainitsinko, mutta siis ensimmäinen isku on kaikista voimakkaan aina, ja rank 10 passiivi on sitten sellainen, että se on 6 sekunnin ajan, kun sä käytät näitä iskuja, niin on yhtä voimakkaita kuin tämä ensimmäinen isku. Ja nyt kun en tiedä toimiko tämä klassi, niin testaan sitä kuitenkin tässä, hakkaan näitä. Juu. Todennäköisesti tämä ensimmäinen isku, tämä first attack. Tai no, en mä tiedä, saattaa se... En mä nyt tiedä toimiksi. Paha sanoa. Hakkaa nyt hetken näitä. Saatte sanoa, miettiä, millainen klassi tämä on. Toi oli aika pieni toi äskeinen attack, joten mä en usko, että tämä ensimmäinen first strike toimii tällä hetkellä. Healing toimii käsittääkseni. Mutta sitten mennään tänne. En ole kertaakaan soolonut täällä mitään, tämä ei käsittääkseni tai mielestäni ole mikään paras sooloklassi juuri sen takia, koska tässä on tuossa Healingissa liian iso cooldowni, joka taas on huono siinä, että mahdollisuus kuolla todennäköisemmin. Riippuen tietysti bossista ja itse omasta levelistänsä ja kuinka hyvin itse kestää ottaa damagea. Kuten näette, full lakeilla ei ole mitään kauhean suurta dodgea. Eikä tällaista, eli olen aika hyvin alttiina tuolle damakille.
No, ei noista sen enempää. Mennään tähän boss-juttuun suoraan. Eli tosiaankin mä kokeilen soolata tämän. En ole kertaakaan soolannut. Saattaa olla typerä ideakin. Mulla on siis full luck. Siinä on statsit tämän näköiset. 190 tossa. Ja sitten muihin on jaettu tollain. 38-37. Lähinnä 37 näyttää olevan. Ja täällä on siis statsit ihan hyvät. 118-33. Aika lähellä on ton Guard Glasserin statseja, nämä kuitenkin. Aika lähellä. Eli ihan hyvät statsit. No, aloitetaan sitten soloamaan tätä ja katsotaan miten käy. Eli aloitetaan tällä, jonka jälkeen tämä. Anteeksi, tällä. Sitten tulee se normaali autoatakki automaattisesti yleensä. Jonka jälkeen sitten tämä ja tämä. Sitä rataa. No niin, näin. Alkaa sitten. Oho, aloitin väärällä iskulla nyt. Piti aloittaa tuolla painovahingossa väärää, mutta ei se mitään. Katsotaan miten käy. Tämä saa tosiaankin sitten tätä XP:tä. Anteeksi, ei XP:tä, vaan tätä healthia. Tai ei siis manaa. Noista iskuista, sitä isompia ne on. Silloin kun vihollinen teki sun lämää, ja sit, tai silloin kun sä itse hyökkäät, ja sitä isommat. Jos on siis kritikalisku, niin sitä enemmän tulee manaa. Katsotaan nyt minun statsin, minun olen kuolemaisillaan. Nytten. Käytän tässä vaiheessa tämän kävivä tuuri, se oli critical, no siis critical, miten se nyt selittää, suuri isku. Mana alkaa loppumaan. Tuli dotti. Jaa. En tiedä toimiko ne skillit. Minusta tuntuu, että First Strike ei ainakaan toimi tällä hetkellä. Jos edes mikään dotti nyt näyttää toimivan healing, mutta First Strike saattaa olla. Mutta ei sitä sillä huonona tässä kauheasti. Tietysti tämä rank 10 passiivinen kai välttämättä sitten toimi. Veikkaisin. Olen varma. No, nyt täytyy kerätä vähän manaa. Aika mana olevan loppumaisilla ja loppukin jo. Täytyy kerätä mana. Bleeding. Healthia. Ei tullut mitään suurta määrää. No siinä tuli 2K-kritti, mutta se nyt on aika pieni. Jaha, se skilli pukas. Ja. Se on tosiaankin aika helppo tämä klassi saada siis. Minä selitinkin se videossa jo kerran. En tässä videossa, mutta edellisessä, että helppo saada ja aika hyvä. Hyväkin vielä. Taidan muuten kuolla. Sain healthia juuri äsken. Mutta en kuole ihan noin. Se oli siinä. Jees. Woho. Joo. No, tämä video oli tosiaankin tässä. Ei tästä klassista sen enempää voi oikeastaan sanoa, että muuta kuin että PvP saattaa olla ihan hyvä sitten, kun tämä toimii taas täysin oikein. Joo. Ja siis tosiaankin toi käsittääkseni toi Thief of Hoursin se viimeinen skilli on kanssa korjattu mielestäni. Voisi sitä pitkästä aikaa melkein mä käyttää Thief of Hoursia kans. Mutta joo. Ei se ole ihan mikään paras PvP-klassi, kun sillä on fyysiset iskut kuitenkin. Joo. Kiitos kun katsoitte, tämä video oli tässä. Seuraava video sitten. Morjes.